Jyry. No? Kuule, nyt on pullu. Aamu pinkki, ala Neponen. Neponen. Tänään käännämme katseet alaspäin pengaskatkeihin, jotka suojaavat varpaita. Sus toisessa päässä on Jyrki, toisessa toivottavasti ei. Eli avonova ja umpipäinen tontun pää. Kyseiset asusteet puetaan päälle siitä päästä, missä Jyrki olen kuva. Lattioille ja pöydille jätetyt sukat saavat jotkut äiti- ja isäihmiset joskus juomaan. Lisäksi väitetään, että jotkut pesukoneet popsivat, mutta se on kyllä paskaan. En usko. Kerropas sitten sun pää. Tänä on Tänä on pasta. Minä nimittäin luulen, että jokaisen pyykin pesukoneen sisällä asuu pieni pesukone. Vittu, joo. Se on se, joka pyörittää veivistä vitusti, että pesurumpu kastuu ja sitä rataa. Että niinku tun piikkiin vai? No ei vitun piikkiin, vaan hänen tarpeisiinsa. Hän nimittäin tarvitsee silloin tällöin sukkia. Vauvan sukka sopii sille aukoksi ja isän iso penistä käy vaikka makuupussiksi. Älkää siis olko sukkia, jos ei samaan pariin kuuluvia sukkia aina pesun jälkeen löydy. Tarpeellisessa käytössä ovat. En usko. Tähän liittyy myös yksi hyvin tärkeä juttu. No mikä? Koska minun mielestäni on aivan kohtuu. Aina pitää samanlaisia jaloissa, pitää sukkia molemmissa jaloissa. Jos kerran voi valita myöskin eri pariset. Se, jos mikä nähkääs, näyttää hauskalta. What the fuck? Kummanpuoleinen jalka on oikea jalka. Kummanpuoleinen Jyrki on oikea ja kumpi väärä? Siis vasen. Siis väärä ja vasen. Ei kun siis oikea ja vasen. Niin, oikein. Oikean ja väärän jalan vasemman. Se nähkääs tapahtuu laittamalla oikeaan oranssinen sus ja vasempaan skaan. Aivan. Todella kätkät. Näin on. Moi moi.